Minulla todettiin diabetes heti raskauden alussa verikokeiden avulla. Pieni väsymys oli, mutta ei mitään muita oireita. Peruskäynnillä todettiin, että veriarvot olivat nousut ja sen takia tehtiin sokerirasitusteste. Alussa saatiin arvot pysymään normaalina tiukalla ruokavaliolla ja lääkehoitolla, mutta kumminkin piti aloittaa insuliinihoito raskausviikolla 30. Diabeteksen takia seurattiin raskautta paljon enemmän kuin tavallisesti. Tehtiin useita verikokeita ja varmaan 7 ultraäänitutkimusta. Koska lapsella nousui insuliinin takia kovasti painoa, sovittiin lääkäreiden kanssa keisarileikkaus viikolla 38. Valitettavasti viikolla 36 tehtiin minulla äkillinen keisarin leikkaus, koska lapsella oli ilmennyt happensaantivaikeuksia. Eli poika ei synty kuukausi aikaisemmin. Paino oli 4 kilogrammaa ja pituus 56 senttimetriä. Poika oli hengitysvaikeuden takia intensiivissä, mutta pääsi sieltä aika nopeasti pois. Myös ihon keltaisuuden takia käytin monta kertaa sinivalohoidossa. Lääkärit sanoivat, että yleisin diabetes katoaa synnytyksen jälkeen. Niin olikin, ei tarvinnut mitään lääkkeitä melkein 3 viikkoa, mutta sitten ilmeni kova väsymys, huono olo ja minulla todettiin diabetes 1. Eli raskauden ansiosta sain omalle ihanan pojan ja elikäisen sairauden. Mutta nyt käytän päivittäin perus- ja aterian insuliinia. Viimeistä joka kerta päivässä ja perusinsuliinia joka ilta. Sen vaikutus kestää 24 tuntia. Huomenta. Tässä on mun aamiainen. Aterian insuliiniannos riippuu siitä, mitä ja miten paljon syön. Insuliinin ruiskun otan joka kerran ennen kuin syön ja yleensä vatsaan 4 tai 5 kertaa päivässä. Sitten sen vaikutus on parempi ja vahvampi. Niin, nyt mä mittaan oman annossa. Tehty. Heippa! Perusinsuliinia teen joka päivä 7 tai 8 aikana, yleensä jalkan. Nyt mittaan annossa. Ja sen vaikutus kestää 24 tuntia.